Eli hyvää huomenta myös minun puolesta. Mä oon tosiaan Ronkaisen Outia tässä Muistisope-hankkeessa asiantuntijana ja tässä alustan hieman teemaa, mitä muistisairaan ohjaamisessa toimintakykyä tukeviin palveluihin on hyvä ottaa huomioon. Tässä lyhyesti hankkeen taustasta, eli Muistiliitto sai Kelalta hankerahoituksen tällaiseen selvittämishankkeeseen, missä tarkoitus on selvittää tätä sopeutumisvalmennuskursseille ohjautumiseen liittyviä haasteita ja myös sit niitä kurssille ohjautumisen edistäviä tekijöitä niin sairastuneiden läheisten ammattilaisten kuin sitten näiden kuntoutuskeskusten näkökulmasta. Ja näiden pohjalta sitten luodaan tällainen ohjaamisen toimintamalli. Ja kuten varmaan olette tietoisia, valitettavasti viime vuonna tuli uutisia, että tämä ikääntyneiden sopeutumisvalmennuskurssi on päättymässä tämän vuoden jälkeen, joten sitten hankkeen tavoitteita hieman, voisiko sanoa, että lavennettiin tai lisättiin myös kattamaan niin kuin kuntoutusta ja toimintakykyä tukevaa toimintaa laajemmin, ei ainoastaan sitä sopeutumisvalmennuskursseja, ja tavoitteena on sitten esitellä myös muita vaihtoehtoisia toimintamalleja, mitkä sitten tukee muistisairaiden toimintakykyä. Mutta tänään mä ajattelen, että mä lähden tässä pohjustuksessani vähän sieltä, että minkälaista taustatyötä tässä on tehty ja mitenkä sitten tähän lopputulemaan on päässyt, eli sitten ihan viimeiseksi sitten niihin käytännön vinkkeihin. Mutta tosiaan hanke on viime vuonna alkanut ja siinä alkuvaiheessa olen sitten haastatellut nämä kaikki 7 kuntoutuskeskusta, jotka tällä hetkellä ovat näitä Kelan palveluntuottajia. Näistä 6 tekee näitä suomenkielisiä sopeutumisvalmennuskursseja niin yli 68-vuotiaille kuin alle 68-vuotiaille. Ja sitten tuolla Härmän kuntoutuskeskuksessa on ikärajaton ruotsinkielinen sopeutumisvalmennuskurssi. Mutta kuntoutuskeskusten näkökulmasta kävi ilmi, että tämä ohjautuminen on varsin sujuvaa, eli ihmiset, jotka kurssille osallistuu, niin he kertoo sitä, että heitä on sinne kannustettu ja ohjattu aktiivisesti osallistumaan, ja he tuo ilmi, että muistihoitajat tai muistikoordinaattorit ja lääkärit on niitä avainhenkilöitä. Myös kuntoutuskeskusten näkökulmasta nämä ihmiset on oikea-aikaisesti, eli siellä sairauden varhaisessa vaiheessa. Tosin he tapaavat vain ne henkilöt, jotka ovat saaneet sen myönteisen kurssipäätöksen ja päässeet sinne kurssille sitten. Ja sitten nämä kurssit on tällä lailla eri puolilla Suomea, ja osallistujathan voi olla myös sitten mistä päin vaan, niin nämä kuntoutuskeskukset kyllä pyrkii ohjaamaan sitten edelleen erilaisiin toimintoihin siellä asiakkaan omilla alueilla, mutta sehän riippuu sitten siitä, että miten hyvin esimerkiksi sitten verkkosivuilta erilaisista toiminnoista löytyy tietoa. Mutta siihen he pyrkivät selvittämään, että mistä nämä ihmiset ovat kiinnostuneet ja mihin heitä voisi sitten sopeutumisvalmennuksen jälkeen ohjata. Ja myös muistiyhdistys on selkeästi sellainen taho, mihin systemaattisesti jokainen toimija kyllä ohjaa, ja on yleistä, että muistiyhdistys tai muistiluotsi myös vierailee täällä sopeutumisvalmennuskursseilla. No sitten meillä oli tämän haastattelukierroksen jälkeen kysely, pääasiallisesti verkkokysely, mutta tähän sai myös paperilomakkeella halutessaan vastata. Ja saatiin mukavasti siihen vastauksia 261, joista ilahduttavan iso määrä, 69 vastausta, tuli myös muistisairauteen sairastuneilta ihmisiltä, eli kohderyhmältä.
ja myös läheiset oli aktiivisia vastaajia, näitä oli 135, ammattilaisia 57. Ammattilaiset edusti pääasiassa juurikin muistihoitaja, muistikoordinaattoreita, muita sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia, mutta myös paljon meidän järjestöjen toimijoita. No, tässä on nyt joitain poimintoja, mutta esimerkiksi tätä ennakkotietoa näistä sopeutumisvalmennuskursseista oli näillä vastaajilla vaihtelevasti. Eli keskiarvot jää pääosin tuonne alle 3. Tässä oli 1–5 vastausasteikko. Ja ohjautumista sitten oli kyllä ollut näille kursseille. Ja sitten taas tämä kuntoutustarve, eli kysyttiin, että onko kuntoutustarve tunnistettu ammattilaisten toimesta, niin tässä oli sitten vastauksia, tai tässä oli hajontaa siten, että ammattilaiset oli selkeästi hieman kriittisempiä, muistisairaat vastaajat kokivat paremmin, että se heidän kuntoutustarve oli tullut hyvin tunnistetuksi. No, siellä ihan viimeisimpiä kysymyksiä tässä kyselylomakkeella oli se, että mihin toimintaan muistisairas on osallistunut tai osallistuu. Tässä on oranssilla muistisairaiden vastaajien vastaukset ja sinisellä läheisten, niin tuolla on tuo muistiyhdistysten, muistiluotsien toiminta selkeästi se yleisin, missä ollaan mukana. Toki tässä tässä täytyy huomioida se, että nämä vastaajat ovat hyvin pitkälti yhdistysten kautta niin kuin vastauslomakkeen saaneet käsiinsä, eli ihan jos jokaiselle suomalaiselle kurssille osallistuneelle tämän tekisi, niin tämä käppyrä ei olisi tämän näköinen, mutta kuitenkin tässä näkyy se, että se yhdistysten tuki on aivan merkittävä. Ja korkealla palkilla on myös tuo omatoiminen harjoittelu. Ja aika vähälle täällä sitten jää nämä ihmisten kokemukset, että he ovat osallistuneet esimerkiksi sitten fysio- tai toimintaterapiaan tai kotikuntoutukseen. No, viime vuoden puolella hankkeessa järjestettiin myös tällaisia työpajoja, johon muistisairauteen sairastuneita ja läheisiä osallistui. Näitä oli 3 eri puolilla Suomea ja tätä aihetta lähestyttiin siten, että jokainen sai ikään kuin piirtää sen oman asiakaspolun, eli siitä hetkestä, kun on lähtenyt pohtimaan, että on jotakin ongelmatiikkaa muistin kanssa ja tähän hetkeen, niin ihmiset sai piirtää sen oman asiakaspolun ja ne sellaiset niin kuin tärkeät vaiheet tai kontaktit siinä matkan varrella. Ja näitä syvennettiin sitten sellaisella, että he sai tämmöisten tunnekorttien kautta kuvata, että miltä se matka on tuntunut sitten. Ja se oli huikean hyvä harjoitus, että siinä kyllä pääsi sitten syvälle näiden ihmisten jotenkin niihin tarinoihin ja kokemuksiin. Ja tässä on nyt vedetty yhteen useiden työpajojen vastauksia, mutta tuolla vaikka merkittävänä kohtana on tietenkin se muistisairausdiagnoosin toteaminen ja ne tunteet, miten nämä ihmiset, joko sairastuneet itse tai läheiset kuvasi, niin ne oli kyllä isoja asioita. Viha, haikeus, suru, avuttomuus, ulkopuolinen, pettynyt, helpottunut, vetäytyminen, epävarma, tämän tyyppisiä. Ja sitten kun polku jatkui, esimerkiksi täällä muistihoitaja jossain kohtaa kontaktipisteenä, niin tunteet olikin sitten helpotus, kiitollisuus, paljon helpotuksia ja paljon kiitollisuutta, eli hyvin kuvaa sen, että mikä merkitys sillä on, että siellä on se ammattilainen ja on joku, joka
selventää sitä tilannetta ja ottaa sitä tilannetta haltuun. Mutta kuten tuossa janalla sitten näkyi, niin siellä aika monelle myös piirtyi tuommoinen niin kuin kysymysmerkki sen jatkon osalta. Eli jos ajattelen, että sehän meillä Suomen maassa toimii varsin hyvin, että se muistisairaus löydetään ja se diagnoosi pystytään tekemään ja se varhaisen vaiheen palvelut, mutta sitten ikään kuin se jatko, niin siinä onkin sitten eroavaisuuksia. Ja moni kuvasi sitä, että jää vähän niin kuin sitten tyhjän päälle. Eli kun meillä ei ole sellaisia vakiintuneita käytäntöjä ehkä tällaisen niin kuin kuntoutuksen tai toimintakykyä tukevan toiminnan osalta. Ja ihan esimerkkinä vaikka kotikuntoutus, niin se tarkoittaa eri hyvinvointialueilla eri asioita. Että osa alueista edellyttää esimerkiksi kotihoidon asiakkuutta siihen, että pääsee kotikuntoutukseen, jolloin se ei välttämättä kauhean niin kuin preventatiivista enää sitten ole, koska kotihoidon kriteeritkin voi olla jo aika kovat, että asiakkaaksi sinne pääsee. No sitten yksi lisätiedon keräämistapa, minulla oli tässä tämmöiset ammattilaisten yksilöhaastattelut. He olivat niin kuin muistityön asiantuntijoita, ei tarkemmin määritelty, että ketä heidän pitää olla, vaan että tekevät muistisairaiden ihmisten parissa työtä ja haluavat tähän haastatteluun osallistua. Tähän osallistui 8 henkilöä eri hyvinvointialueilta, osa edusti samoja alueita. Ja kysyin heiltä muun muassa, että muistisairas saa tukea siihen sopeutumiseen muistisairauden kanssa. Niin tässä vaikka pieni vastaajajoukko, mutta ammattilaistenkin vastaukset hajaantui aika paljon. Ja sitten rinnalla näkyy tuo, että muistisairaan läheinen saa tukea sopeutumiseen muistisairauden kanssa, niin tässä sitten koettiin, että läheistä pystytään hieman paremmin siihen sopeutumiseen tukemaan. Ja vielä toinen tämmöinen karkea poiminta tai ehkä kuvaus siitä nykytilasta, joka toivottavasti tulee tässä seuraavien vuosien aikana hieman muuttumaan. Eli täällä on eri näitä ammattilaisia ja sitten on kuvattu hyvinvointialueet A, B, C, D. Ja sitten olen kysynyt sitä, että miten se prosessi menee ihan siitä hetkestä, kun ihmisellä todetaan se muistisairaus, niin jo siitä lähtien on eroavaisuuksia, vaikka siinä, että onko tämän lääkärin vastaanoton jälkeen mahdollisuus jäädä vaikka muistihoitajan kanssa sitten vielä aiheesta keskustelemaan tai niin sanotusti sulattelemaan, vai onko se sitten niin kuin, että lääkäri asettaa sen diagnoosin ja seuraava kontakti on sitten esimerkiksi 3 kuukauden kuluttua diagnoosissa. Eli oli vaihtelua siinä, että minkä verran siinä varhaisessa vaiheessa sitä tukea sitten pystytään antamaan. Näiltä ammattilaisilta myös kysyttiin, että mikä olisi se oikea kohta puhua esimerkiksi tästä sopeutumisvalmennuskurssista, erityisesti ajatellen näitä alle 68-vuotiaita muistisairaita tai ylipäätään siitä toimintakykyä tukevasta toiminnasta, niin he olivat sitä mieltä, että se on niin kuin tässä varhaisessa vaiheessa tärkeää puhua, mutta sitten taas kun peilaan sinne muistisairaiden omiin kokemuksiin, että kun siinä alussa on se shokki päällä siitä diagnoosista ja on paljon niin kuin sulateltavaa itse siinä sairausasiassa ja sitten nämä jatkokontaktipisteet on hieman vaihtelevat, että onko täällä aidosti mahdollisuutta niin kuin ottaa sitä tietoa vastaan. Mut lähdettiin tuolta taustoista liikkeelle, eli tämän tiedon selvityksen myötä minulla on ollut tässä myös palvelumuotoilija kumppanina ja sieltä olemme lähteneet niin kuin tiivistämään ja kiteyttämään sitä, että mitkä olisi niitä kaikista tärkeimpiä asioita ottaa huomioon.
Ja ihan valmista toimintamallia mulla ei valitettavasti teille ole tässä vielä näyttää. Tämä on juurikin tämmöisellä vaikutusten arviointikierroksella toimintamallia. Tulen tässä ihan lähiaikoina siitä tämmöisen arviointiraportin saamaan, mutta myöhemmin kyllä löydätte sen sitten Muistiliiton verkkosivuilta, mutta tässä nyt tämmöisiä, voisiko sanoa, että maistiaisina. Mutta tähän toimintamalliin haluttiin nostaa tällaisia teemoja kuin aika ja kiireettömyys. Eli ehkä se, että miten muistisairas ihminen eroaa näissä niin kuin ammattilaisten kohtaamisen äärellä ehkä muista potilasryhmistä on juurikin se, että siinä ei voi olla semmoista niin kuin kiireen tuntua, aikapainetta, koska silloin ihminen voi mennä jotenkin lukkoon, eikä sitten ihan niin kuin vuorovaikutuskin voi olla jo hankalaa. Eli jos me halutaan kuulla muistisairasta ihmistä itseään ja mahdollistaa, että hän ottaa kantaa niihin omiin asioihin, niin silloin sillä kiireettömyydellä ja riittävällä ajalla on kyllä merkitystä. Ja ylipäätään se semmoinen niin kuin rauhallinen ilmapiiri, jossa keskustelu kohdistetaan suoraan sairastuneelle itselleen. No, läheisten osallisuus on myös merkityksellistä. Sitten samaan aikaan täytyy aina pohtia se, että entäs yksin asuvat, että miten heidän kohdallaan silloin he saattaa tarvita ammattilaisilta erityisen paljon tukea. Ja ehkä niin kuin tässä läheistenkin osallisuudessa on hyvä miettiä se, että selvitetään, että mikä se läheisen rooli siinä tukijana tai kanssaeläjänä on. Että ammattilaiset ei oleta, että jos muistisairas vaikka mainitsi, että hänellä on tytär, että se tytär sitten automaattisesti ottaa jotain asioita hoitaakseen, vaan ikään kuin avataan myös se, että jos niitä läheisiä siinä tukiverkostossa on, niin mitä he tekevät, mitä he ovat valmiita tekemään. Ja sitten esimerkiksi ihmiset asuu eri puolilla Suomea, jopa eri puolilla maailmaa, niin voidaanko esimerkiksi etäyhteydellä osallistaa sitten läheisiä tällaisiin tärkeisiin esimerkiksi kontrollitapaamisiin tai johonkin palvelutarpeen arviointeihin tai tämän tyyppiseen. No ihan se, että muistisairaalla on tämän vastuuntyöntekijän yhteystiedot, mielellään ihan suora puhelinnumero. Ja tätä erityisesti nämä muistityön ammattilaiset painotti, että he ovat kokeneet sen hirveän hyvänä, että he antaa sen oman suoran puhelinnumeron ja he sanoo, että tähän voi aina soittaa. Jos ei vastaa, niin sitten soitetaan takaisin. Että ei tarvitse lähteä näihin vaiherumpaan painelemaan eri nappeja ja toivomaan, että joku joskus soittaa. Että on selkeästi tiedossa, kuka on se yhteyshenkilö. Selkeä tiedonvälitys, eli esimerkiksi tämmöiset muistihoitajatapaamiset saattaa olla kestoltaan 2 tuntia, eli siinä tulee todella paljon sitä tietoa. Ja on tärkeää, että se materiaali mahdollisesti myös ihan kirjallisena jaetaan, että siihen voi aina sitten uudelleen palata ja ei jää sitten epäselvyyksiä, että mistä siellä puhuttiinkaan. Ja ihan niin kuin kaikessa toiminnassa niin jotenkin muistaa sen, että sitä tietoa niin kuin sopivan tiiviisti, selkeästi tuotettuna annetaan ihmiselle, jotta se toimii myös sitten sen muistin tukena. Ajanvaraus ja ajanvarauksesta tiedottaminen, tätä voi soveltaa varmasti myös ihan niin kuin ryhmätoimintoja ajatellen. Se, että tämmöinen ajan varaaminen ei jää muistisairaan omalle vastuulle, eli jotenkin se on koordinoitu tai automatisoitu, että se aika heille tulee ja sitten siitä tiedotetaan mielellään myös sitten juurikin paperisena tai vaikka tekstiviestillä, mutta että ei siten, että sanotaan, että ja seuraava tapaaminen on 2 viikon päästä kello 13 ja that's it, koska muistisairas ei pysty sitä muistamaan. Tämä ryhmätoimintaan osallistuminen tietenkin aina riippuen, onko ihminen itse aiheesta kiinnostunut tai otollinen, mutta kuitenkin aina jotenkin tarjota sitä mahdollisuutta, koska
esimerkiksi noissa meidän sopeutumisvalmennuskurssikokemuksissa näkyy niin kuin suurimpana voimavarana ihmisille se vertaistuki. Ja varmasti meidän muistiyhdistykset voi allekirjoittaa tämän vertaistuen voiman, että sillä on todella paljon merkitystä ja ehkä vielä sekin, että ei vaan sanota, että hei, tuolla on tuollainen ryhmä, osallistu sinne, tai tuolla on päivätoimintaa, osallistu sinne, vaan niin kuin oltaisiin tietoisia, että mitä se ryhmätoiminta pitää sisällään ja millä tavalla sitä voisi markkinoida. Että kaikki ihmiset ei koe olevansa tällaisia ryhmäosallistujia, niin koittaa niin kuin avata ja kertoa, että mitä se ryhmä tarkoittaa, mitä se pitää sisällä. Ylipäätään hirveän helposti unohtuu tämä voimavarat ja vahvuudet, edes niiden niin kuin jotenkin nimeäminen tai niiden kysyminen. Asioita lähestytään usein niiden haittojen, vaikeuksien ja haasteiden kautta, mutta että tässä voisi kääntää sitä ajattelutapaa toisella tavalla, että lähtien siitä, että ei kysytä niinkään, että mikä sinulla siinä arjessa ei toimi, olisiko tämmöinen palvelu, vaan ikään kuin, että mitkä on sinun mielenkiinnon kohteita, mitkä on vahvuuksia, miten niitä voidaan tukea ja ikään kuin rakentaa niitä palveluita sen päälle. Ja ylipäätään sitten se, että tunnistetaan näissä ihmisissä sitä kuntoutuspotentiaalia. Ajatellaan, että on aina jotain, mitä voi niin kuin harjoittaa, erilaisia taitoja. Hyödynnetään moniammatillisesti toisia asiantuntijoita, arvioidaan sitä asiakkaan tai muistisairaan kotiakin jo varhaisessa vaiheessa, jotta siellä ei pääse käymään niitä haavereita. Mutta jotenkin, että nähdään niitä mahdollisuuksia. No tosiaan tässä on nyt tällainen mainospalanen vielä, eli tämä toimintamalli tosiaan tulee ihan Muistiliiton verkkosivuille, sieltä kaikkien saatavaksi. Jonkinlainen painosmäärä siitä myös tullaan ottamaan ja voidaan sitten sinne hyvinvointialueille toimittaa, mutta tiedoksi, että syksyllä on taas tulossa muistikonferenssi 14.11., jossa on paljon hyvää ohjelmaa, mutta muun muassa sitten tästä toimintamallista vielä vähän tarkempi esittely. Ja mä olen tosiaan jo tässä loppusuoralla, mutta vielä mainitsen, että tähän kuntoutusliikkumisen teemaan on tulossa 26.9. tällainen tiivis webinaari yhdessä tuon Muistiliiton Muistiliikkuja-hankkeen ja UKK-instituutin yhteistyönä, eli kannattaa se laittaa sitten seurantaan. Mutta tässä minun alustukseni, tai voisiko sanoa, että vähän tämmöiset makupalat tästä aiheesta, eli kannattaa seurata Muistiliiton tiedotusta, niin tosiaan tästä toimintamallista myöhemmin löytyy sitten enemmän tietoa. Ja tämä toimintamalli tulee olemaan myös osana sitä hankkeen loppuraporttia, joka tulee sitten sinne Kelan julkaisusarjaan. Se on vielä epävarmaa, tuleeko se tämän vuoden puolella vai meneekö se sitten ensi vuoden alkuun. Mutta jos näistä aiheista herää kysyttävää, niin minuun voi olla yhteydessä. Kiitos.